Eli digipassilla uudet lukutaidot haltuu esi- ja perusopetuksessa. Ja tämähän on nyt on tässä se koko tämän hankkeen ydinkysymys, että miten tavallaan oppilaiden digiosaaminen saadaan tasavertaiseksi tai opetus tasavertaiseksi valtakunnan tasolla. Ja tämä hanke, niin kuin tässä alussa on tullut esille, niin on tarttunut tähän ongelmaan ja sitten niin kuin valtakunnan tasolla ja sitten kunta- ja kaupunkitasolla on sitten erilaiset opetustoimien TVT-strategiat, jotka sitten kunnan tasolla tasavertaistaa tavallaan tätä digiosaamista. Ja nyt sitten, mitä me täällä IIS:ssä tehdään tämän asian eteen ja parantamiseksi, niin meilläkin on TVT-strategia. Ja tarkemmin tällä strategiassa sitten, niin me on tehty tämmöiset digitaitokalenterit alakoulun osalta vuosiluokittain, kuukausittain. Eli siellä on joka kuukaudelle tiettyjä asioita, joita voi sitten opettaa näitä digitaitoja, ohjelman taitoja, monilukutaitoja. Yläkoulussa, kun ei mennä luokanopettajavetoisesti, niin me tehtiin vuosiluokittain, oppiaineittain nämä sisällöt. Ja sitten ajatuksena on, että kaikki aineenopettajat sitten omissa oppiaineissaan näitä digitaitoja opettaisiin. Ja tämä tietenkin nyt sitten päivitetään, että käytetään hyödyksi näitä uudet lukutaidot osaamiskuvauksia, niin tarkoitus tässä sitten kevään viimeistään syksyn aikana sitten vielä päivittää. Tällä hetkellä meillä on nämä digitaitokalenterit tämmöisenä niin sanotusti paperisina versioina. Ja tällä hetkellä se toimii siis sillä lailla, että kaikki opettajat katsoo täältä digitaitokalenterista näitä sisältöjä, joita he sitten voi opettaa tai miten näitä niin kuin taitoja. Meillä on siellä digitaitokalenterissa sen vähän tarkemmin kuvattu näitä tämmöisiä teemoja ja että miten näitä voi sillä omassa opetuksessa sitten opettaa. Ja tuutoropettajat kouluilla, joka koululla on maa tuutoropettajata hankkeen kautta, ne sitten käytännössä auttaa näissä tämän strategian toteutumisessa. Sitten niin kuin tuli tuossa aiemmin esillä, niin on sitten pilotoitu tämä digipassia, eli mikä tämä digipassi nyt sitten on, niin me on tuonne gridiin rakennettu nyt näistä digitaitokalenterista semmoinen digipassi, joka on siis sisällöltään sama kuin tässä digitaitokalenterissa on. Ajatus on, että opettaja ottaa sen siellä gridissä, meidän kunnassa siis on tämä gridi käytössä arvioinnin työkaluna, niin sieltä saa sitten poimittua tämän digipassin ja pudotettua sille omalle alakoulussa luokanopettajalle, omalle luokalle ja yläkoulussa aineopettajasta kaikille opetusryhmilleen, eli mitä sisältöjä kunkin opetusryhmän kanssa tarkoitus käydä läpi niin, tai opettaa, niin ne saa sitten sieltä poimittua. Opettaja ottaa sen siis ryhmälle käyttöön ja näkee sieltä ne sisällöt, mitkä kuuluu opettaa. Ja sitä pystyy sillä gridissä aikatauluttamaan. Ne voi omaan tahtiin lukuvuoden aikana opettaa. Tämä on siis yläkoulussa. Opettaa omaan tahtiin ja tällä gridissä voi sitten laittaa sieltä tehtävälistojen kautta, voidaan jos lopussa ehditään niin vähän tarkemminkin vilikasta miltä se näyttää, mutta laittaa sen tehtävälistan siis oppilaille näkyville ja oppilaat voi sitten itse vielä arvioida sitä omaa osaamistaan sen jälkeen kun nämä digitaidot on jossakin vaiheessa opetettu siellä oppitunneilla ja opettaja sitten näkee myöskin siitä ne oppilaiden niin kuin oman kokemuksen, että kuinka hyvin he kokevat, että osaa nämä digitaidot.
tavoitteena tässä verrattuna tähän nykyiseen paperiseen versioon, että tämä olisi ehkä helppokäyttöisempi, jos on käyttänyt gridiä jo aiemmin ja alusta on tuttu, niin varsinkin silloin on helppo nähdä sieltä ja lukea nämä sisällöt. Ja sitten taas on tämä vastavuoroisuus myöskin, että siitä opettajasta saa jonkunnäköisen käsityksen siitä, miten oppilaalle on tämä digiosaaminen mennyt perille. Nythän tässä nykyisessä ja meillä on, kun on tämmöisenä paperisena versiona, niin siitä ei niin kuin tavallaan saa semmoista, tietenkin juttelemalla oppilaiden kanssa, mutta koottuna semmoista palautetta. Sitten tämä digipassi on siellä tehtävälistana siellä gridissä, niin sitä pystyy opettaja tietenkin muokkaamaan. Sinne voi lisätä niihin osaamiskuvauksiin esimerkiksi tehtäviä suoraan. Eli kun sitten se oppilas sitä gridiä käyttää, niin opettaja voi linkittää siihen osaamiskuvaukseen suoraan semmoisen tehtävän, jolla oppilas sitten voi niin kuin tarvittaessa osoittaa sen osaamisen tässä kyseisessä asiassa. Näin se niin kuin oppilaallekin näyttäytyy, että sieltä voi tulla sitten tehtäviä tai sitten oppilas voi niin kuin itse kertoa sen, että miten hyvin tämä on hallussa. Se on kuvakaappaus, vaan jos gridi ei ole tuttu tai jos onkin tuttu, niin esimerkiksi mulla on tässä ollut oma fysiikkakemian ryhmä. Täällä näkyy täällä alhaalla tämä digitaitokalenteri tälle ryhmälle. Täällä on näitä osaamiskuvauksia. Näistä sitten klikkaamalla näkee ne tarkemmin, että mitä siellä se on syönyt sisäänsä. Ja oppilaat on sitten tähän vastannut ja tuolla nuo liitetiedoston kuvakkeet kertoo sitten, että jos on itse siihen tuottanut jotakin tekstiä tai ääntä tai kuvaa antanut palautteena. Tästä sitten jonkunnäköinen käsitys pitäisi opettajalle syntyä, että miten nämä asiat on opittu. Ja täällä näkyy tämä alimmaisena oleva osaamiskuvaus, niin mä oon tässä yleisessä kohdassa, niin on aikatauluttanut tänne, että se näkyy sitten myöhemmin tuonne oppilaille, kun se laitan sen tuolta ajastuksen, että sitten kun tämä asia on siis käsitelty oppitunnilla, niin oppilaat voi sen siinä vaiheessa sitten vastailla. Täydellisessä maailmassa tämä siis toimii näin. Opettaja ottaa tämän digitaitokalenterin gridissä käyttöön ja opettaa, katsoo siitä nämä sisällöt, mitkä kuuluu opettaa ja sitten oppilas vastaa sinne ja näin me saadaan se tavallaan niin kuin kaikille oppilaille sitten jaettua nämä digitaidot tasavertaisesti. Haasteita tietenkin riittää. Tämähän on se varmaan se ensimmäinen, mikä tulee vastaan, että taas jotakin ylimääräistä työtä opettele, vaikka kyseessähän on vaan opetussuunnitelmassa jo aiemmin mainitut asiat, mutta ne on nyt vaan niin kuin tuotu konkreettisesti tarjolle tässä tämän kautta. Hankala voi olla saada opettajat sitten sitoutumaan tähän. Tässä meillä ehkä pohditaan sitä, että mikä se on se alusta, onko se tämä gridi, jos tämä tuntuu niin kuin hankalalta käyttää, niin onko muita vaihtoehtoja ja onko tämmöinen kuin paperinen digitaatokalenteri sitten hyvä. On kuullut, että jotkut rakentaa tätä Wilmaan, hankala ottaa kantaa, että mikä on paras ratkaisu. Ja sitten ehkä vuosiluokilla 7-9 on se ongelma, että kun ei ole luokanopettajan vetoista, niin kuka sitten ottaa vastuun viime kädessä siitä opettamisesta, että se tavallaan saadaan tasavertaisesti kaikille oppilaille. Toisaalta vähän sama ongelma voi olla sitten perusopetuksen alaluokillakin, että jos luokanopettaja ehkä koee omaksi näitä digitaalisia taitoja tai digitaalisten taitojen opettamista, niin se voi olla, että se on vähän eriarvoista se näiden taitojen opettaminen. Tätä me tässä niin kuin yritetään kampittaa, että jaettaisiin ne mahdollisimman helposti ja lähestyttävistä tarjolle opettajille, jolloin päästä sitten sen tasapuoliseen lopputulokseen. Ja tässä hankkeen kautta tuutorit ja minä autetaan tietenkin parhaamme mukaan näiden taitojen opettamisessa muita opettajia.
Mä kerron vähän nyt tästä omasta näkökulmasta hirveän samanlaisia juttujahan meillä Oulussa samanlaisen asian niin kuin suhteen painiskellaan ja mietitään, niin kuin Mikko tuossa Iin puolestakin selitti. Ja tuota niin samanlaista digipassia tosiaan ollaan tässä niin kuin rakentamassa. Ja tuossa hankeesittelyssä aluksi kerroinkin, mutta kerron vielä vähän ehkä kertauksenakin, mutta me ollaan tosiaan nyt työstetty tätä meidän Oulun TVT-OPSia, uusia lukutaitoja ja niiden osaamiskuvauksia vastaavaksi tämän kevään aikana. Ja meillä on ollut myös täällä meidän kaupungissa käytössä kouluissa lukematon määrä erilaisia juttuja. Muun muassa omassa koulussani ollaan käytetty tämmöistä digitaitokalenteria, joka on koettu siellä koulussa hyväksi ja sitä me ollaan käytetty. Se on ihan tuolta parastettu tuolta Kuopion mallista, että siitä ollaan niin kuin rakennetta käytetty ja vähän muokkailtu sitten niin kuin oman näköiseksi. Meillä on ehkä ollut se ongelma, että meillä on iso kaupunki ja paljon kouluja. Meillä ei ole semmoista yhteistä juttua, että meillä on semmoiset TVT-taitotasot kyllä määritelty kaupungin sisässä, mutta ei oikein sitä väärä sanoa, että kontrolloidusti tai niin, mutta jotenkin sitä, että ei sitten loppujen lopuksi niin kuin tiedetä, että miten se kouluissa, hyvin erillä tavallahan sitä niin kuin toteutetaan koulussa ja jopa koulun sisällä eri opettajien toimesta. Sehän on ihan fakta-asia. Ja sitten tämmöistä digipassiajatusta on niin kuin heitetty ilmoille ja meillä on ollut ihan semmoinen aika vahva sanakin siinä, että voisiko se jopa olla velvoittava. Joku minimitaso ainakin, mitä kouluissa suoritettaisiin. Toki se on vahva sana, mutta siitä on ihan meidän niin kuin perusopetusjohtajan kanssakin puhuttu, että se voisi olla semmoinen, että no, ainakin jolla saisi ehkä sitten, koska se huoli meillä kuitenkin on niistä oppilaista ja niiden tasapäistämisestä näissä TVT-taidoissa. Ja tämmöistä tosiaan tämmöistä digipassia on työstetty ja tuossa on ollut niin kuin mietinnässä se, että voisiko se olla tosiaan semmoinen, mistä tulisi sitten ihan merkintä sinne todistukseenkin jopa, että oppilas on sen suorittanut. Ja meillä on menossa tässä samalla, me ollaan tuossa DigiOneissa mukana 7 ison kunnan hankkeessa, missä niin me ollaan sen hankkeen myötä myöskin niin kuin työstetty näitä tätä TVT-OPSia, että meillä on vähän tämmöinen kahden hankkeen päällekkäisyys, mutta tietenkään me nyt ei tehdä niin kuin erikseen työtä, että niitä yhdistelemällä sitten on näitä tasoja sitten muokkailtu. Ja meillä on myöskin sitten vahvasti tässä meidän omassa TVT-OPSissa, mitä me ollaan työstetty, niin tämä meidän Oulun oma Steam-leima mukana. Mä näytän kohta teille pari esimerkkiä, miten sitä on työstetty. Meillä on vahvasti täällä Steam-pedagogiikka, esimerkiksi Steam-verkosto voimissaan, mihin kuuluu meillä nykypäivänä ihan muutamaa koulua vaille kaikki perusopetuksen koulut. Eli se on meillä tosi vahvasti nyt käynnissä, niin se näkyy meillä monessa asiassa siellä. Ja tosiaan meillä on myös tuo Gridi nyt sitten yhtenä alustana, että ollaan puhuttu paljon sitä, että oppilaat tykkää semmoisesta perus, että on myös puhuttu ihan peruspassista, että se olisi semmoinen paperipassi, mihin oppilaat sais aina leimoja, mutta että just niin kuin tuossa Mikko äsken esitteli, että se on ehkä sitten opettajalle semmoinen parempi työkalu, että siitä jää jotakin oppimisdataa sitten kerääntyy opettajalle, että miten homma on edennyt ja kuka on suorittanut mitäkin. Ehkä me mietitään tässä vaiheessa sitä, että tuota niin onko se että niin missä muodossa ikään kuin niitä digipassin tehtäviä sinne tuodaan, että mahdollisuus on tosiaan, että siellä olisi vaan niin kuin osaamismerkkijärjestelmällä, mikä on esimerkiksi Nurmijärven malli. Mä näytän kohta teille senkin esimerkin siitä, mutta sitten siellä on mahdollisuus myöskin laittaa tehtävä kortteina, eli oppilaalle näkyy ihan se niin kuin tehtäväkin siellä tosi yksityiskohtaisesti tietyllä tavalla sen opettajankin työtä helpottamaan, että siinä on ihan niin kuin tehtäväkin näkyvistä, mitä pitää tehdä, eikä vain se, että oppilas kuittaa, että osaan sen tai olen tehnyt sen. Se on vähän meillä mietinnässä vielä, että miten me se asia tehdään. Haen tuolta teille näytän pari juttua.
tuttua. Mä näytän ihan esimerkkiä tuosta, mitä tähän mennessä meillä on vähän vielä työstö kesken. Näytän vaan tällä tavalla, tällainen laita esityksenä, mutta tässä on niinku esimerkkiä, mitä me ollaan mietitty esimerkiksi tänne tutkiva työskentely- ja tuottamisosia. Meillä tulee aina näkyviin sitten se meidän värkkäilypuoli, mitä me paljon täällä Oulun päässä pedagogiikassa käytetään. Eli tehdään paljon erilaisia prototyyppejä ja mallinnuksia. Ja katsotaan vielä täältä sitten näkyviin. Toi kutonen täällä taisi kans olla vähän esimerkkiä siitä, että minkälaisia juttuja meillä on sitten tuossa, varmaan tuossa luovassa tuottamisessa ehkä pääasiassa. Ja sitten mä vilautan, tämä on siis Nurmijärven malli, mitä me ollaan ystävällisesti saatu käyttöön, niin kuin ollaan nähty tätä, että miten he ovat tehneet. Tässä olisi nyt valmiina, miten ne tuota sinne gridiin. Ja heillä on ihan vaan niin, että oppilas lukee, että osaan käsitellä laitteita ja kuittaa sen tehdyksi ja arvioi jotenkin. Mutta tämä meillä on vielä mietinnässä, että laitetaanko me vaan lauseina vai tehdäänkö me niin, että me pistetään siihen tehtäväkorttiin ihan niin kuin tosi yksityiskohtaisesti, että mitä pitää tehdä. Ja sitten oppilas tekee sen ja arvioi, että se on vielä meillä kans tässä vähän mietin, että mikä meillä olisi sitten se lopullinen muoto tässä. Meillä on myöskin siinä digitaitokalenterissa ollut yhtenä osiona se, että opettajat on voineet sitten erikseen, meillä on ollut sellainen seurantalomake, missä opettajat on voinut sitten laittaa sinne ylös, että mitä pystyy opettamaan itse ja sitten kenties mihin tarvitsee jotain muuta opettajaa. Ja meidän omassa koulussa ehkä ongelma siinä on ollut, että ne on, herkästi opettaja tulee sitten vaikka minulle sanomaan, että hei, mä en osaa Maikki tuota opettaa, että voiko sä ottaa se. Ja sitten me tehdään niin, että mä menen sinne hänen luokkaansa ja hän menee minun luokkaan ja vaihdetaan. Mutta siinä ei ehkä, siinä tapahtuu toki se oppilaille. Oppilaat saa sen ikään kuin sen asian käytyä läpi, mutta ehkä siinä jää sitten se opettaja, niin kuin opettajan oppiminen, että se on ehkä semmoinen, missä se ei toimi tietyllä tavalla. Sitten vielä ihan hetkinen, niin näytän teille vielä ihan pari minuuttia, niin näytän vielä sitten tätä meidän spesifiä, mikä liittyy tähän hankkeeseen. Eli meillä tosiaan sitten näitä digitaitoja ja tätä digipassiosiota, niin sitä vielä tälleen spesifisti niin kuin koulutetaan oppilaita myöskin siellä kouluissa viemään eteenpäin. Eli meillä on tämmöinen oppilasagenttitoiminta ja meillä on tuutoreita. Meillä on meidän vanhasta tuutorhankkeesta jatkanut nykyiset, tai vanhat tuutorit tässä nykyisessä pestissään siinä koulutetaan sitten kouluille oppilasagentteja. Suuri osa meillä on 3.–6. luokkalaisia, on myöskin yläkoululaisia kyllä mukana jonkun verran, mutta yläkouluopettajat vähän tuskailut, ei niin hirveän innokkaasti ole saanut niitä yläkoululaiset. Me yritetään nyt näitä meidän alakoulun tulevaisuuden toivoja valjastaa, niin jospa he jatkaisivat sitä sitten yläkoulun puolelle. Ja koulutuspaketteja tosiaan tarjotaan kevään aikana. Koulun meillä on ollut nyt tuommoinen iso Minecraft-kokonaisuus käynnissä. Sitten meillä on tulossa vielä mediapuolen juttuja, ohjelmointia ja TVT-taitoja. Ja tutor-opettajat tosiaan sitten kouluttaa näitä oppilasagentteja ja heidän ohjaavia opettajiaan siellä koululle. Ja sitten he voivat sitten mennä sinne opettajien avuksi oppitunnille sitten jatkamaan työtä. Ja meillä on tarkoituksena myöskin ensi lukuvuonna, että me saataisiin tämmöinen ainakin vahva suositus kouluille, että he tarjoaisivat TVA lisää oppilasagentti vastaaville, koska se on, olemme kohdanneet, että opettajilta on tullut viestiä, että mites kun ei tästä mitään makseta, että millä ajalla tätä tehdään, mutta se olisi tosi mahtavaa, jos saataisiin tuommoinen lisää sitten vielä.